miten organisaatiosta yhdentyvä. Työyhteisössä ihmiset optimoi omaa suoritusta, eivätkä aina näe kokonaisuutta. Silloin organisaation osat ei pelaa yhteen, mikä estää merkittävien läpimurtojen saavuttamisen. Työilmapiiri kärsii. Jos yhteinen suunta puuttuu, muutosten ja uusien visioiden läpivieminen on yhtä ylämäkeä. Mutta tämän ilmiön voi torjua. Juuri eilen teimme harjoituksen, jossa yrityksen koko porukka konkretisoi tulevaisuutta viiden vuoden päähän. Sisällön laatu oli kaikille yllätys. Toimari sanoi, että hän on tämän vision edessä aivan sanaton. Kokouksen lopussa porukka kuvasi kokemusta yhdellä adjektiivilla. Sana innostava voitti, mutta sana yhdentyvä sai myös ääniä. Jotain oli tapahtunut. Muutosmatka kasvuun oli virallisesti alkanut. Ihan kettinkiä.